Andy Alapotku podcast taas linjoilla pitkästä aikaa ja ollut tässä vähän taukoa vuodenvaihteessa. Ei ole oikein hirveästi ollut toimintaa niin kuin aina joulun aikoihin kaikki Suomessa ja monessa muussakin maassa hiljenee. Ja ei ole siksi oikein ollut, tietysti itselläkin ollut muuta tekemistä, mutta ei ole tullut sitten ehkä sellaisia aiheita, mistä olisi tullut erityisesti mieleen puhua. Nyt niitä kuitenkin on. On tässä kuitenkin tapahtunut alkuvuonna skeneessä jonkun verran. Eli tuossahan oli potkunyrkkeilyn Finnish Open ja Finnish Cup siinä. Ja sitten samana päivänä tainyrkkeilyn SM-kisat. Tätähän herätti kysymyksiä, että miksi näin. En tiedä tätä, että miksi näin on varsinaisesti tapahtunut. Sen kuitenkin tiedän, että tämä potkunyrkkeilyn Finnish Open ilmoitettiin jo joskus viime keväänä, olikohan 2018 helmikuussa sen päivämäärä, että se on ainakin ollut niin kuin hyvissä ajoin tiedossa, mutta en tiedä, miksi tällaisen ratkaisun on sitten päädytty. En tiedä, vähensikö se välttämättä näiden kisojen ottelijamääriä ihan kauheasti, mutta ottelijoillehan se on niin kuin kaikkein huonoin tilanne tietysti tämä, että heillä ei ole mahdollisuus niin kuin otella useammissa kisoissa, mikä olisi varmasti monille hyvä juttu. Ja toivottavasti tulevaisuudessa saadaan nämä järkettyä paremmin niin, että eivät mene päällekkäin. Tässähän on sitten tulossa myöskin tälle keväälle vielä potkunyrkkeily SM-kisat ja sitten tainyrkkeilyn Finnish Open puolestaan. Ne ei mene päällekkäin sentään. Toi tainyrkkeilyn Finnish Open on samalla päivänä kuin Helsingin King of Kings, mutta se on ilmeisesti ihan tarkoituksella ajateltu näin, että se on siinä alkupäivästä ja siitä pääsee sitten King of Kingsiin. Ja siinä on tietysti vähän ehkä eri ottelijat, että että ne ei niin sillä lailla kilpaile keskenään, vaan toivottavasti enemmän tukevat sitten toisiaan. Niin kuin tuossa kyseisenä päivänä oli myöskin Keitsi, mutta sen nyt en näe niin kuin ihan hirveästi samasta yleisöstä kilpailevan. Noista nytten, mitähän tainyrkkeily SM-kisat, nämä katoin vaan, olin itse siellä potkunyrkkeily Finnish Openissa, katoin vaan videolta. Siellä muutamia ihan hyviä matseja, ei ehkä mitkään elämää suuremmat kisat tänä vuonna, mutta hyviä matseja siellä oli joukossa. Niin aika lailla odotusten mukaan ehkä meni nuo, että ei mitään ihan suuria yllätyksiä ei tapahtunut. Muutama valopilkku, mitä pitää sanoa, niin mun mielestä toi Christopher Björkskog kehittynyt paljon. Eli sehän meni tosi tasainen, oli Pokin kanssa matsi. Ja että se oli, kun yleensä Pokki on kuitenkin vienyt Suomessa aika suvereenisti nämä, mutta tosi tasainen, meni haja-äänille muistaakseni. Ja mitä itse katsoin, niin olisin varmaan Pokille se antanut niin kuin erät kaksi erää hänelle ja yhden Krastille. Mutta Krasti tosiaan kehittynyt hyvin. Nyt kuulemma Thaimaassa panostaa siihen reenaamiseen, mikä on tietysti kauhean hyvä juttu, että saadaan Suomeen tämmöisiä nimenomaan nuoria kehittyviä ottelijoita, jotka panostaa reenaamiseen, niin aivan loistava. Sitten Niko Korventaus, siellä kans hyvä esitys, otti nopean tyrmäysvoiton Leino Samista. Niko on aikaisemmin ollut vähän semmoinen flegmaattinen tai niinku hitaan oloinen tai sellainen, mutta nyt oli niinku ihan erilainen terävyys siinä tekniikoissa ja varmaan juuri sen takia iskujen vaikutuskin oli tollainen. Että hänellä on niinku jotenkin semmoista nopeutta tai terävyyttä. En tiedä, onko se sitten aikuistumisen myötä vai onko tehty jotain valmennuksellisia ratkaisuja, että on niinku haettu räjähtävyyttä lisää jolla fysiikkaharjoituksilla tai muutettu ehkä sitten lajiharjoittelua. En tiedä, mutta sen tiedän, että tulos oli varsin hyvä, eli pidä tämä. Mitä sitten on tapahtunut?
Toi Deo voitti MM-tittelin jostain pienehköstä, oliko se World Muay Boran Federation tai joku tällainen Italiassa. Se pääsi Iltalehteenkin sillä ainakin ja taisi olla muihinkin valtakunnan medioihin. Se on jännä Suomessa, niin kuin toi maailmanmestaruus on, se on semmoinen taikasana, mikä niin kuin, avaa aika paljon ovia. Et se mun mielestä kannattaa muistaa, että vaikka tämä ei varmaan ollut niin kuin Deon uran kovin ottelu eikä kovin voitto, mutta se, että kun se oli MM-titteli, niin se heti niin kuin herätti kiinnostusta. Siinä oli joku, taisi olla just Iltalehe, niin ne oli ilmeisesti jopa käsittänyt sen niin kuin sillä lailla väärin, että ne luuli sitä jonkunnäköiseksi niin kuin amatööriturnaukseksi, minkä hän on voittanut. Mutta Frank Sinatra aikoinaan sanoi, että kirjoittakaa mitä kirjoitatte, kunhan nimi on oikein. Eli se on tässä mun mielestä tärkeämpää, että saa niin kuin näkyvyyttä ja tosi hyvä juttu. Tämä muuten oteltiin ilmeisesti ilman hanskoja tämä matsi, kun se oli niin kuin Muay Boran ja melko hurjaa hommaa kyllä. Ja käsittääkseni ihan hyvä tämä ranskalainen, en ole siis matsia nähnyt, mutta ranskalaisen kaverin voitti ja ilmeisesti ihan pätevän kaverin. Ja Deohan nyt yleisestikin on varmasti yksi parhaita Suomessa asuvia kamppailu-urheilijoita ihan kaikki lajit mukaan lukien. Hyvää menestystä hänelle, mutta tosiaan kannattaa pistää mieleen toi, että et ne tittelimatsit niinku oikeasti niillä saa niinku kiinnostusta asioihin. Et ihan jos järjestää jotain tai miettii omien ottelijoiden uraa, niin niillä on merkitystä. Joo, mennään sitten tulevaisuuden tapahtumiin. Eli nythän on tulossa tosi hyvä rypistys tähän seuraavan reilun kahden viikon aikana. Eli meillä on peräti 5 suomalaista nyt sitten kehissä eri puolilla maailmaa ja käyn ne nyt tässä läpi. Eli ketä on luvassa, eli Pok Biel kautta Jääskeläinen. Pok Biel nimellä hän ilmeisesti haluaa nykyään esiintyä. Sitten Jussi Santalahti, Jussi Pirttikangas, Daniel Forsberg ja Lauri Suomela. Ottelee nyt reilun 2 viikon sisään kaikki. Ja Pokilla on ensimmäinen matsi, me käyn nämä aikajärjestyksessä läpi. Eli Pokin matsi torstaina 7.3. En tiedä miksi on torstaina, mutta näin kuulemma on. Tästä oli hyvin vaikea saada mitään tietoa. Tiedän, että tämä on Ranskassa jossain Burgundin alueella, mutta mulle ei selvinnyt edes se kaupunki. Jossain teatterissa tai jossain sellaisessa pidetään, mutta ei selvinnyt tosiaan edes kaupunki, että missä tämä on. Saati vastustajat, eli tämä on 4 miehen turnaus K1-säännöillä, 67 kilo painoluokka. Tässä periaatteessa se, mitä minä tästä matsista tiedän, että en ole onnistunut, yritin etsiä tietoja, mutta en saanut tosiaan, niin todella vaikea mitään ennakoida. Kannattaisi mun mielestä niin kuin hieman enemmän tiedottaa näistä yleisöllekin, niin se helpottaa sitä fanittamista ja muuta aika paljon, kun tietää, että ketä vastaan ottelee. Toivottavasti tulee lisää tietoa, mutta ensi viikon torstaina tosiaan niin Pokki siellä kehissä. Pokki on yleensä laittanut näistä jonkun live Facebook-videon, että kannattaa hänen niin kuin Facebook-tiliään seurata tuolla torstaina, jos on linjoilla, niin toivottavasti sinne tulee jotain. Mutta ei muuta kuin tsemiä Pokille ja miestä lakoon. Sitten seuraava päivä, eli perjantai 8.3. Silloin Jussi Santalahti ottelee Abu Dhabissa. Tämmöistä kaveria kuin Mark McKinnonia vastaan. Ymmärtääkseni on tainyrkkeilymatsi, en tiedä montako erää. Ja painoluokaksi ilmoitettu tämmönen kuin Super Light Heavyweight lienee joku 8:lla alkava. En tiedä onko sitten 81 vai 86 tai jotain siltä väliltä, mutta sitä luokkaa kuitenkin. Tämä Mark McKinnon, kanadalainen kundi, ja hänestä
löysin videota, katoin. Ongelma on se, että hänestä löytyy vain tosi vanhoja videoita. Et uusin oli muistaakseni 2017, mutta siinä tietenkin ehtii kehittyä kohtuu paljon. Hän ei ilmeisesti kuitenkaan ihan kauhean nuori ole, vaikea siitäkin sanoa, mutta ei nyt ihan teiniltä kuitenkaan vaikuta. Että aikuinen mies, niin se tietysti aina vaikuttaa siihen. Siinä 2017 matsissa hän hävisi sen matsin tyrmäyksellä jollakin, en muista enää kelle. Mutta hän oli niinku tyyliltään aika lailla saman tyylinen kuin Santalahti. Se oli niinku, et paljon samoja elementtejä. Mutta se, mikä oli, niin klintsissähän ei ollut sitten hyvä, ja sehän on taas Santalahden niin kuin se paras osa-alue. Ja tässä nyt näen, se muistaakseni päättyikin just siihen, että se otti polven pakkiinsa ja pötkähti sitten siihen, niin näkisin kyllä itse, että jos Santalahden kulmassa olisin, niin kehottaisin häntä vetelemään niitä polvia sitten sinne ihan. Mutta noin yleisestikin, ainakin jos sen 2017 esityksen perusteella, niin mun mielestä myöskin niinku tämmöisessä lyöntipotkuottelussa, niin Santalahti on taidoltaan parempi kuin tämä Mark McKinnon. Eli jos tämä McKinnon ei ole nyt saanut tässä 2 vuoden aikana ihan merkittävää edistystä, niin veikkaan kyllä, että Santalahti vie tämän matsin. Joo, tosi hyvä tämä, kun hän on saanut tuolta Lähi-idästä nyt näitä. Siellä on ilmeisesti öljyseikit, haluaa katsoa kamppailu-urheilua. Siellähän on muutenkin tosi hyvällä pohjalla tuo kamppailu-urheilu. Tai sanotaan, että niin kuin suosittua, että he eivät välttämättä itse kovin monet ottele, mutta sitten haluavat sitä seurata ja tuovat sinne ulkomaisia hyviä otteluita. Tässä muuten otteluillassa niin Science on pääottelussa. Eli se varmasti herättää, niin kuin, että siinä saa näkyvyyttä kyllä sitten ympäri maailmaa, kun samassa illassa Science kanssa ottelee. Ja varmasti mukava nähdä hänen otteleva. Että Santalahti on aikaisemminkin päässyt näihin just tällaisiin, missä on näitä isoja tunnettuja taimaalaisia. Ei siis kooltaan isoja, vaan nimenomaan tunnettuja, niin tosi hyvä hänelle. Toivotaan ja uskotaan, että Santalahti tämän vie. Sitten seuraava päivä, lauantai 9.3. Jakutsa Fight Viron Rakveressa. Siellä ottelee Jussi Pirttikangas, Kemin kolossi. Tämmöistä kaveria kuin Roman Zobinia vastaan 81. matsi K1-säännöillä. Mitähän tästä pitäisi sanoa? Tämä Roman Zobin on hyvä. Se on ollut esimerkiksi King of Kingsin maailmanmestaruusottelussa, sen tosi hävisi, mutta oli ihan pätevä kaveri. Ja tyyliltään on sellainen, tulee niinku sillä on hyvä suojaus, käyt hyvin ylhäällä paketissa, ja se lyö sieltä semmoista niinku puolikovaa iskua, että se ei lähe mättämään mitään ihan hulluna, vaan puolikovaa iskua ja sieltä potkua perään, ja tekee sitä koko ajan. Ja vaikea voitettava. Tai sanotaan, että vaikea vahingoitettava kaveri. Et se niin kuin lähtee sen puolustuksen kautta tää ja et sitä on vaikea saada kovia osumia. Sitten taas Pirttikangashan on se, mikä hänellä on niin kuin se paras ase, niin hän lyö todella kovaa. On Jussin kanssa joskus sparraillutkin täällä pohjoisessa, ja se ei ole niin kuin mikään leikiasia, kun se moukari sieltä leukaan tulee. Eli mä näkisin, että tämä Zobin on lähtökohtaisesti taidoltaan parempi kuin Jussi. Se lähtee siihen ennakkosuosikkina. Ja Jussilla niinku parhaat mahdollisuudet on just joku uppari tai koukku tai joku sinne
ujuttaa ja sitten tyrmätä. Et pisteellä vaikea on voittaa. No tietenkin se, että jos tota, lyö lattiaan, niin sehän on sitten jo 10-8 erä, kolmieräisessä matsissa sitten ei tarvitse tuota, se on tasa, jos tuota, ollaan tota, toinen voittaa kaksi muuta erää, mutta tota, sekin on, no sitten ekstra erällä, että noi virolaiset organisaatiot, niissä on oikeasti aika vaikea voittaa pisteillä, että sun pitää niinku oikeasti voittaa selkeästi sen matsi, että tuota, et mä niinku melkein tässä nyt laskisin Jussille sen tyrmäysvoiton varaan, että tuota, et, hämmästynyt, jos hän voittaa pisteillä tämän matsin, että tuota, et se on joko tämän Jobinin pistevoitto tai sitten Jussin tyrmäysvoitto, ja Jobinin pistevoitto lienee selkeästi todennäköisempi. No sitten hypätään viikko eteenpäin, eli lauantaihin 16.3. ja Vilnaan Liettuaan. Siellä kaksi suomalaista tulessa, eli siellä on King of Kingsin 69. tapahtuma muistaakseni, tai numero 69, niitä on jonkun verran enemmän todellisuudessa niitä tapahtumia, kun ne ei kaikkia numeroi. Mutta tuota, kuitenkin tuota, Vilnassa siellä on iso tuota, areena, onko se Siemens Arena tai mikä on just tuota, muistaakseni onko 12 000 mitä sinne mahtuu, että tuota, jengi ihan hyvin ja tuota, siellä sitten, eli Daniel Forsberg kohtaa tämmösen kaverin kuin Tomas Teponkevicius, vähän vaikea lausua, eli liettualainen kaveri. Se on tosi iso se Teponkevicius, mutta teknisesti ei todellakaan mikään ihmeellinen. Et, lähinnä sen niin kun, ihmeellisin asia siinä on se, että se pääsee tuohon 85 kilon painoluokkaan. Et se näyttää aika paljon isommalta kuin nämä sen vastustajat aina. Mut, tuota, taidollisesti ei kovin hyvä, mutta varmaan hyvä ratkaisu häneltä vetää sitten ne painot sinne, että tuota, et sit voisi tulla, jos taidot ei ole, on se nyt ihan niinku semmoinen perusammattilainen, mutta kuitenkaan ei mikään huippu, niin sit jos vielä olisi 93:ssa kaverit isompia, niin sit voisi olla vähän hankaluuksia, mut ihan kunniallinen vastustaja Danielille, mut pidän tässä kyllä Danielia ihan selkeänä ennakkosuosikkina, jo sen takia, että tuota, Daniel on voittanut tässä tuota, kaksi kaveria, eli tän tuota, Juri Sorlovsin tuolla Moisakula Fightissa elokuussa ja sitten tämän tuota Raimonds Augstikalnisin lokakuussa Riikan King of Kingsissä, niin tuota, nämä molemmat Daniel on voittanut ja ne on kumpikin voittanut sitten tämän tuota Tomas Teponkevitsiuksen, joten tuota, vaikea nähdä. Tietenkin ainahan se on se, että kun tuon kokoiset äijät lyö, niin tuota, siinähän voi niinku, yksi isku voi muuttaa kaiken, mutta noin lähtökohtaisesti kyllä. Jo tämä Augstikalnis, jonka Daniel voitti jostain syystä hajaääni mun mielestä ihan oikeastaan selkeästi, niin tuota, se pieksi tätä tuota Teponkevitsiusta ihan kunnolla. Tuota, mutta ilmeisesti tämä Teponkevitsius kestää tosi hyvin, koska tuota, se Augstikalnis pääsi sitä varmaan 100 kertaa lyömään sen matsin aikana ja se ei edes horjunut. Et tuota, ja itse silloin ajattelin itse asiassa, että tämä Augstikalnis ei kovin kovaa lyö, mutta sitten muita matseja katsottua, niin tässä lienee tosiaan niin kuin kyse enempi tämän Teponkevitsiuksen iskun kestävyydestä. Mutta se, että Daniel sitten taas lyö niin kuin tuota todella kovaa, niin oikeastaan mä näen, että tuota, todennäköisin lopputulos on Danielin tyrmäysvoitto jossain esimerkiksi kolmannessa erässä. Et, tuota, et näin mä ennustan tässä käyvän. Tuota, Daniel mun mielestä tässä ihan selkeä ennakkosuosikki. Tuota, sitten on vielä, eli Lauri Suomela vastaan Jan Naus. Laurille mä lähden itse kulmaan. Tämä Jan Naus on, se on 7-1 ottelija. Se on tota, muistaakseni neljänneksi rankattuna King of Kingsillä tuossa tota,
omassa painoluokassa, eli 71. Laurihan siis lähtökohtaisesti ottelee 65, eli tää on niinku catchweighti, tää 69 kiloa. Ja tuota, eli kaveri on pikkusen painavampi ja sit tota, on kokenut ja yleisesti ottaen niin tota, kova matsi Laurille tulossa. Tämä on niinku lähtökohtaisesti varmaan semmoinen ihan 50-50 matsi. Tästä on oikeasti vaikea sanoa, että kumpi olisi niinku ennakkosuosikki. Että Jannaus on sellainen, se tulee tuota, silloin käet hyvin suojauksessa, lyö kaikki lyönnit kovaa ja tuota, lyö terävää etusuoraa, millä se aloittaa sitten pohjustaa muita lyöntejä sinne. Ja tuota, se on tuota, sanotaan, että se uhkakuva on niinku se, että jos se pääsee sinne niinku prässäämään ja sitten lyömään semmoisia puolietäisyyden koukkusarjoja ja iskujen vaihtotilanteita, niin siinä se on hyvä. Et tuota, se on sitten tuota, että toi niinku periaatteessa pitäisi pystyä estämään. Mä en nyt tässä halua sanoa, että mitä me ollaan suunniteltu sen estämiseksi. Me on tietysti se tätä niinku mietitty, että mitä kaikkea tehdään, mutta en sitä tässä tosiaan halua sanoa. Ja tota, tälle on kuitenkin tälle Naussille, niin että se pitäisi paperilla tämän Naussin pitäisi olla niin kuin, tota, ennakkosuosikki tässä, että periaatteessa kokeneempi kaveri, paremmin rankattu ylemmästä painoluokasta, mutta tota, sillä on yleisesti tämmöiset niin hyvin liikkuvat kaverit tuottaneet vaikeuksia, että niin tyylillisesti se Laurille kohtuullisen hyvä voi olla, mutta tota, tosi kova matsi ja toki mä uskon niin kun itse siihen voittoon vakaasti, mutta tota, mut silleen, että tota, tasainen matsi kaikin puolin ja tota, onnistuminen pitää saada, että sitä voitto irtoaa, että ei todellakaan mikään läpihuuto juttu, että ihan 50-50. Joo, siinä oli tosiaan näitä analysoituna ja tosi hyvä, että saatiin nytten tässä niin kuin oikein kunnon rytinällä sitten tämä tuota kevät käyntiin. Toivottavasti tästä tulee myöskin, että ihmiset saa vähän niin kuin seurattua ottelijoita ja tuota, tosissaan kun toukokuussa sitten King of Kings tulossa Suomeen Helsinkiin, se oli tuota, toukokuun puolivälissä, siinä on pari viikkoa keitsin jälkeen, eli ei mene sen kanssa ainakaan päällekkäin. Ja tuota, ei muuta kuin sinne vaan katsomaan sitten mahdollisimman isolla jengillä. Tuota, varmaan ottelijoita aletaan pikkuhiljaa sinne julkistella. Niitähän tulikin tuota, itse asiassa ulkomaisia ottelijoita sen verran ilmoitettiin, että tuota, tämä Janis Freimanis, jonka kanssa toi tuota Lauri otteli aikaisemmin, niin se olisi tulossa sinne 65 kilon turnaukseen. Ja sitten tota, tämä Raimunds Austikalnis pitäisi otella myös siellä tuota Helsingissä ilmeisesti King of Kingsin MM-tittelistä. Ja tuota, et nämä on niinku, tota, ne, mitä siellä ilmoitettiin viikko sitten tuossa tuota King of Kingsin Riikan tapahtumassa. Tuota, mutta tuota, mä palaan enemmän tuohon Helsingin King of Kingsiin sitten lähempänä ja varmaan useammassa jaksossa ennen sitä vielä. Mutta tuota, tosiaan nyt on sitten seuraavat pari viikkoa, niin tuota, saapi seurata suomalaisten menestystä ulkomailla. Niin ei muuta kuin kuulemiin.